Moi moikka vaan kaikki katsojat. Katsojan pyynnöstä mennään pelaamaan lisää vähän Clash Royale. Ja tänään mä valitsen ehkä tästä tämmösen pakan. Vaikka tämmösen otetaan, hevitäis toi vittuun tuolta. Laitetaan tilalle vaikka vitusti. Vitusti jotain. No niin, ja sit mennään siihen peliin. Saatana. Nyt mennään! Käykää tykkää tilaa ja kommentoimasta mun viime videoa. Ja tää video on tehnyt kaupallisessa yhteistyössä BookBeatin kanssa. No niin, ja kaveretaan Goblin Mashin. Tää on taas jotain Meta-Pekka-paskaa. Katsotaan mitä me voidaan tehdä Slimmin edellä. Katsotaanko se heittää Goblin Guidin tohon eteen. On, mutta joo, ja Pekka, eiku Pekka näet justiinsa. Just sitä paskaa, mitä me oitais vähiten haluttu, et striimistä niput tulee heti vittu, kun vähän saa julkisuutta sun YouTube-kanavaan, niin heti tulee striimistä vittuille. Ja vittu mikä placement, hyi vittu vapaa, vittu! Vittu mä rajana. Ei mitään, me tehdään comeback tästä katsojan pyynnöstä. Vittu mä pelaan se vituista, vittu! Ei persereikä. Kaveri ui siellä nollaselikseri, nyt lähdetään 15 alamäjätillä puskeisit ihan paskat asti. Täällä on vittu riimujätti sen dekis ja bossbandit. Mitä vitun paskaa tää jätkä pelaa? Tykätkää. Onneksi meillä on tää tasa 14. Tesla taisi näin ja toi riimujätti ei nyt varmaan muutenkaan tee vittua kato. Mitään ei nyt. Ja mitä vittua, onks toi riimujätti? Ei vitussa. Ja vitussa menee tornioon, tossa on Tesla saatana. Okei, meillä on Evo Megaritari, silloin se vittu minioni horda siellä. Ai niin. Ja heitetään toi nuoli, ei vitussa. Vittu saa lopeta. Ei vittu osu tuo, hyvä. Vittu nättii droidit. Vittu predikti sinne tulee minihardi heti. Mitä vittu? Vittu mä päähän vitusti. Ei se niiden takaisin kuustaa niin. Ja toi vitun bossbanditti vittu nerfatkaa ja poistakaa toi taas pelit saman tien vittu. Ei aina poistakaa.